Moikka kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa Rekrykoulutus tulevaisuuden kehittäjät infotilaisuuteen. Mä oon Pääkkösen Jenni Piirre Oy:stä ja sitten mulla täällä kaverina on Sonja Lehtomäki ja Iita Sallinen Headhunters Oy:stä. Jos teidän yritys on pohjoissavolainen, teillä on kasvutavoitteita tälle vuodelle ja kaipaatte uutta osaamista erityisesti asiakaskokemuksen kehittämiseen, niin tämä info on just teille. Tämä koulutus toteutetaan yhteistyössä Piirteen, Headhuntersin, Pohjois-Savon elyn ja TE-palveluiden kanssa. Ja tässä lyhyessä infossa me tiivistetään, että mistä tässä hommassa on oikein kyse. Mikä on siis rekrykoulutuksen idea ja tavoitteet? Tarkoituksena on löytää vaivaton ja riskitön rekrytointi yrityksille ja osaajille, molemmille osapuolille. Eli tavoitteena on, että yritys löytää uuden osaajan ja osaaja uuden työpaikan. Tämän koulutuksen tavoitteena on rakentaa semmoinen yrityksen tarpeita vastaava osaamisen koulutus, jossa meidän koulutuksen pääteema on asiakaskokemus, mutta tärkeää on myös se, että tätä sisältöä räätälöidään sitten yrityksen tarpeiden mukaan. Kohta kuulette vielä tarkemmin tuosta sisällöstä. Yritykselle mukaan lähteminen on tosi riskitöntä ja kustannustehokasta, eli yrityksen kustannuksiksi tästä koulutuksesta tulee ainoastaan 3 tonnia plus ALV per osaaja, ei muita kuluja. ELY-keskus tukee tätä koulutusta huomionarvoiset 70%, eli todellakin tosi hyvä mahdollisuus löytää uutta osaamista sinne tiimiin. Minkälainen yritys sitten tähän voi lähteä mukaan? On tärkeitä speksejä, muun muassa se, että yritys on nimenomaan pohjoissavolainen ja yrityksessä on semmoinen aito tarve rekrytoida uusi osaaja tänä vuonna. Yrityksessä täytyy siis olla tämmöinen aito halu työllistää uusi osaaja heti tämän onnistuneen koulutuksen päätteeksi. Meillä tässä koulutuksessa ei ole tämmöisiä tarkkoja toimialarajoituksia. Tosi monipuolisesti esimerkiksi PK- ja suuryritykset, jotka toimii esimerkiksi valmistavan teollisuuden alalla, teknologia- ja konsultointi- tai palvelualalla, voi lähteä oikein mainiosti tähän koulutukseen mukaan. Sitten mukaan lähteneiden yritysten osalta ELY tarkistaa vielä tämmöiset perusjutut kuntoon, eli että yrityksessä on riittävä liikevaihto, on mahdollisuus työllistää se uusi osaaja. Verovelat, maksuhäiriöt ja irtisanomiset sekä lomautukset viimeisten 12 kuukauden ajalta täytyisi olla sitten yrityksessä poissa. Tässä on lyhyesti kerrottu tästä meidän prosessista, joka on jaettu 3 vaiheeseen. Tuossa valmisteluosiossa siihen kuuluu tämä rekrytoinnin valmistelu, työpaikkailmoitukset, rekrymarkkinoinnit, osaajien esivalinnat ja haastattelut, ja näissä kaikessa me sitten ollaan yritysten apuna ja tukena. Tämän valmistelun jälkeen lähtee käyntiin sitten 4 kuukautta kestävä työssäoppiminen yrityksessä, jonka rinnalla sitten osaaja kouluttautuu tässä meidän koulutuksessa ja saa asiantuntevaa sparrausta koulutuksen lisäksi. Eli hyvin tämmöinen käytännönläheinen tapa saada se osaaja sinne omaan taloon ja tiimiin sisään tekemään käytännönläheisesti sitä hänelle tarkoitettua työtä. Tämän jälkeen juhlitaan sitten onnistuneen koulutuksen päätteeksi valmistujaisia ja jatketaan työsuhdetta. Aikataulusta ja sisällöstä Sonja voi sitten seuraavaksi ottaa koppia, niin kuullaan näistä vielä lisää tietoa, niin olepa hyvä Sonja. Kiitoksia Jenni. Aikataulusta tosiaan sen verran, että juuri nyt on yritysten haku käynnissä tähän rekrykoulutukseen ja tämä jatkuu sitten tuonne toukokuun puoliväliin saakka. Kun yritykset on saatu mukaan, niin käynnistyy osaajien hakuaika tuossa kesäkuun alussa ja samalla käynnistyy myöskin sitten rekrymarkkinointi. Osaksi tätä rekrymarkkinointia kuuluu tuossa toi kesäkuun alkupuolella pidettävä TE-live-lähetys ja siellä sitten on esittelyssä nämä haussa olevat työpaikat. No, tämä osaajien esivalinta jatkuu tuonne kesän loppupuolelle
Ja siellä sitten heinäkuun lopussa tehdään esivalintaa, elokuun alussa haastatteluja ja sitten nämä varsinaiset osaajien valinnat. Tämän jälkeen me toimitaan sitten yrityksissä perehdyttämisen tukena. Varsinainen koulutus ja työssäoppiminen käynnistyy elokuun lopussa 26.8. Kestää tuon 4 kuukautta tuonne joulukuun puoliväliin saakka, milloin sitten on nämä valmistujaiset ja työsuhde jatkuu. Tässä sitten hieman tarkemmin vielä listaa siitä, että missä kaikessa me teitä yrityksiä autamme. Ja me ollaan tosissaan tässä prosessissa mukana koko ajan. Rahalle saa paljon vastinetta ja palvelua rekrykoulutuksessa ja yksin ei tarvitse jäädä missään vaiheessa. Ja tässä nyt keväällä, kun yritys lähtee mukaan, niin me autetaan yhteishankintalomakkeen täyttämisessä, tämän hakuilmoituksen laadinnassa ja rekrykoulutuksen markkinoinnissa. Osaajahaun vaiheessa niin me vastataan noihin osaajien yhteydenottoihin koskien rekryä ja tehdään myöskin hakijaneuvontaa. Markkinointi jatkuu edelleen ja sitten tosissaan siellä kesän loppupuolella niin on nämä esisoveltuvuusarvioinnit ja esivalinnat ja haastattelut ja näissä ollaan sitten apuna. Siinä varsinaisessa rekrykoulutuksessa niin sitten ollaan perehdyttämisen tukena, voidaan tarvelähtöisesti räätälöidä sitä koulutusta. Toimitaan myöskin sitten osaajille ja koulutettaville niin henkilökohtaisena tukena ja valmentajana. Ja sitten ollaan myös siellä työssäoppimisen aikana käytettävissä. Tässä hieman tarkemmin vielä näistä koulutuksen teemoista. Eli pääteemoja siellä on asiakasymmärrys ja asiakaskokemus, tuote- ja palvelukehitys, viestintä ja visualisointi ja osaaminen ja työelämätaidot. Ja rekrytoitava henkilö voi työskennellä hyvin monella tapaa asiakasrajapinnassa, esimerkiksi asiantuntija, johtotehtävissä, asiakaspalvelussa, myynnissä, markkinoinnissa tai muissa kehittämistehtävissä. Ja tuohon räätälöintiin liittyen vielä sen verran, että siellä voidaan tuoda sisältöjä liittyen esimerkiksi brändin kehittämiseen, tekoälyyn tai vastuullisuuteen, jos yrityksillä sellaisia tarpeita sitten löytyy. No, rekrykoulutuksen sisällöstä sen verran, että tuossa tosissaan mainitsin, että 4 kuukautta kestää ja tämä kokonaisuus on myöskin sitten tämmöinen, puhutaan tämmöisistä opiskelijatyöpäivistä, eli koko kokonaisuus on 80 opiskelijatyöpäivää. Tässä työssäoppimista on 50 opiskelijatyöpäivää, varsinaisia koulutuspäiviä on yhteensä 8. Ja sitten tähän kokonaisuuteen liittyy myös tämmöinen osaajan tekemä kehitystehtävä yrityksessä, joka sitten tehdään sekä sillä tavalla, että se palvelee sekä osaajan että myös yrityksen tavoitteita mahdollisimman hyvin. Lisäksi mukaan kuuluu sparrauksia, henkilökohtaista neuvontaa ja yhteiskehittämisen työpajoja, ja opiskelijat suorittaa opiskelua myöskin itsenäisesti. Seuraavaksi katsotaan sitten, että millä tavalla tähän rekrykoulutukseen pääsee mukaan. Eli ihan ensimmäisenä olkaa meihin yhteyksissä, niin me kerrotaan teille lisää tästä rekrykoulutuksesta ja käydään myöskin yhdessä läpi nämä ELYn vaatimat kriteerit, että ne myöskin täyttyy. Sitten sovitaan tapaamisaikaa, joka ajoittuu viimeistään tuonne toukokuun alkupuolelle, että saadaan kerättyä kaikki vaadittavat paperit kasaan siihen mennessä. Tässä tapaamisessa suunnitellaan yhdessä, että minkälaiseen positioon teillä tätä osaajaa haetaan, minkälaista kokemusta ja koulutusta tältä osaajalta toivotaan, sekä laaditaan yhdessä tämä hakuilmoitus. Ja tässä tehdään myöskin sitten yhteishankintalomake tuonne ELYlle. Se toimii yritykselle sellaisena alustavana sitoutumisena tähän rekrykoulutukseen, ja lopullinen sitoutuminen yritykselle tulee kyseeseen siinä vaiheessa, kun sopiva osaaja löytyy teille. Tästä löytyy vielä meidän yhteystiedot. Meihin voi ihan kehen tahansa olla yhteyksissä tähän rekrykoulutukseen liittyen. Voi laittaa meille sähköpostia, soittaa tai laittaa vaikka tekstiviestillä yhteydenottopyyntöön, niin me soitellaan teille sitten takaisinpäin. Ja meidät löytää myöskin tuolta linkkarin puolelta. Ja Headhuntersin verkkosivuilta osoitteesta headhunters.fi/rekrykoulutukset löytyy lisää tietoa tästä rekrykoulutuksesta sekä myöskin PDF-muotoinen esite, jos haluatte jakaa sitä yrityksessä esimerkiksi johtoryhmälle. Kiitoksia teille osallistumisesta. Toivottavasti päästään etsimään teidän tiimiin sopivat tulevaisuuden kehittäjät.